Kun puhutaan täyspireeristeisestä katosta, tarkoitetaan sillä loivan katon ratkaisua, jossa vesieristys tehdään suoraan pireeristeen päälle ilman pintavillaa. Aluskermi kiinnitetään aina pireeristeen läpi mekaanisesti kantavaan rakenteeseen. Aluskermin saumat joko hitsataan tai kuumapitumi liimataan ja löytyypä vaihtoehtona myös tarrapohjainen aluskermi. Pintakermi hitsataan aina kauttaaltaan aluskermiin. Ratkaisussa ei sinänsä ole mitään uutta ja sitä on käytetty jo vuosikymmeniä, mutta viime vuosina niiden suosio on kasvanut merkittävästi. Suosion taustalla on useita eri tekijöitä. Kovat pireeristeet tarjoavat täysin omaa luokkaansa olevan jäykän ja tukevan alustan vesikatteelle. Eron huomaa välittömästi jo katolla kävellessä perinteiseen pintavillalla toteutettuun ratkaisuun verrattuna. Tästä on etua erityisesti aurinkovoimaloiden kanssa, jolloin ei tarvitse pelätä, että voimalan tukirakenteet alkavat painumaan ajan saatossa eristekerrokseen. Kestävän kehityksen arvot ohjaavat yhä useammassa hankkeessa käytettyjä ratkaisuja. Täyspirkatto on mekaanisesti kiinnitetty, eli kaikki rakennekerrokset voidaan elinkaaren päässä purkaa kerroksittain ja kierrättää. Näin ei voida tehdä, jos esimerkiksi vesikate on hitsattu tai kuumapitumi liimattu eristealustaan. Hankkeen eristeiden kilpailutus myös selkiintyy, kun samalta toimittajalta saa katon koko eristepaketin. Rakennetta ei tuuleteta, koska eristetila on käytännössä umpisoluista pirvaahtoa, jossa ei ole ilmatilaa eikä siten samalla tavalla kosteutta kuin esimerkiksi kuitupohjaisissa eristeratkaisuissa. Tämä yksinkertaistaa katon detaljiikkaa muun muassa räystäiden osalta. Vesikatteen alustana käytettävät Urethane Silver IFR käyvät täällä laadunvalvonnassa laboratoriossa läpi kattavan testauksen, jotta voidaan varmistua tuotteiden laadusta ennen kuin levyt lähtevät asiakkaalle. Jokainen tuotantoerä testataan. Olemme tehneet kattavasti myös polttokokeita usean eri vesikatevalmistajan kanssa, eli valinnan varaa on.